it is shielded. Ei tää tunneli vie minnekään, tää tekee tämmösen lenkin. Ai joo, no mennään läpi dunkion. Katot sä nää seinät, näissä on varmaan muuta kuin adamantiumin läpi kävellä. It's mine, it's mine. Niin vastauskysymykseen en kattonut. Onks toikin? Se on kupari. Se on kupari. Niin, lykkä tilvaa, että mainaat sitä. Mikäs tuo yksi blokki on siinä? Ai, siinä on mytrilliä sulle. Joo. Onks sulla mytrilli vai? Mulla on mytrillipora. Sen takia mä varmaan ounaankin tässä. Ihan satana. Ai kiva, sulla on kaveri siellä. Joo, näin on. Poraa sulle ainakin pitää saada mytrillistä. Hei! Eikö tää psykedeellistä kiveä? On. Täällä on psykedeellinen paikka jossakin lähellä. Oh fuck! Syppäsin nyt sinne pommin kohdalla. Ai. Tuli vähän kestävämpi se. Joo, täällä on psykopaikkaa alla, se olisi kristalleja. Mennään psykopaikkaan. Trademark. Koska siellä on jalokiviä. Psykokivi... Ää vitsi, siellä on psykotyyppejäkin. No, aina ei voi voittaa, mutta siellä on kyllä hyvin mineraaliakin ja sun muuta. Siellä on myös psykolaava. Ja mulla on oikeesti kristallisardit ees mä oon. Muta, perstone, iron ore. No siinä on kristallisardit. Mitä alaspäinkö menisi? What could go possibly wrong, jos mä menen vaan alaspäin. I want adamantium. No niin, kuule. Lepakkomies. Tuolla on muuta kobalttia. Siinä on mulla adamantiumia, mutta sulla on kobalttia tuossa pienlämpärä tuossa allalla. Miks nää on näin hankalasti tuossa? Saisinko mennä tuolta yllätä helpommin? Jop. Me varmaan teen erillisen reijän helpommin alla tapa kuin yllätä. Digi. Oho. Mitäs sä härväät siellä noin pahasti? Oli näitä Illuminati. Oho. Se muuten antaakin vähän enemmän damagea. Niin, että nyt sinne vaan voi noin juosta. Ei nyt vai. No 40 jäi energia. Ei kovin turvallisen oloista. Sinne putkeen vaan söit. Helppo. Aha. Ärsyttävä. No niin, tuohon nyt. Hyvä, loikkaa. No aha, siellä menit sinne. Se olisi saanut loikata vaikka alas jonnekin laava. Laavasta puheen olla, täällä on ikävästi laavaa. No. Aa, ja ikävästi joku dumppasi tänne tyyppejä. Just kun heitin pommin tuohon laavaan, jonka äärellä seisoin. Ole hyvä. Se oli hyvin ikävä. Hetkinen, perkele nyt meni läpi. No jaa. Tossa on kobaltti. No, laavan lähellä muuta yleensä on shittii. Pystyks laavassa uimaan? No ei kovin hyvin ainakaan. Mytrilliä hyvässä paikassa. Ah, dunkeoni. Haluatko sen nää mytrillit kikkailla tästä? Sulla on sen tähdellistä. Tossa on jotain punaista.
Where? Ai tuolla. Näyttää kuparatun megaton. Siinä on kikkailumytrilliä. Vai että kikkailumytrilliä? That's the best kind. Joo, kuparia tää on. Tää näyttikin. Ah. Me enpä ole tuolla alapuolella. No pitäisikö ne valuttaa jonnekin? Mäpäs teen sulle putki. Laitan valot. Kohta saat ne laitettua. Sitä kyllä menee voi. Pitäis tämä mytrilli saa. Noi kivinääs. Kivi on kun voita. Hetkinen. Älähän. Ei kun ei se päästä. Ei, mä valutan tästä tän pienen määrän. Niko. Älä nyt te! Tässä on paljon tulossa. Saat kuule kaikki kätevästi. Mä en tiedä kätevästi, mutta saat kuitenkin. Kuulepas luuranko. No ei kannata olla ihan siinä. Kahden leveä, niin kuule tää rupes häviämään kohta. Lenti sitten sinne. Niin, tuokin näköjälleen sinne. Joo. Tässä on jossain muuten pikkusen avaraa. Kun kuuntelee ton madon liikkeet. Ai jaa, mä en oo edes kiinnittynyt huomiota. Ai mitä tein meidän kanssa? No, katohan tuonne alas muuten. Tökihän sillä sun kepillä. Siellä on ehkä noin 600 000 lepakkoa. Mä en näe sinne asti. En mäkään kunnolla, mutta kun lensi äsken nuo tähtöset, niin nythän sen jo saa sitä kätevästi. Mahtuupa sinne paljon. Taas joku hirmunen mesta täynnä sitä. Otetaan tuolta vettä päälle. Onks meillä jossain vettä? Tässä. Eikä ookaan. Näytti niin sinisellä. Tässä on nimittäin tosissaan levakko. Oho, no on! Mutta sitten ottaa pommeja sinne. Oho, se on tommonenkin. Meinasin olla menemättä ihan all together sinne. Oho, paljonhan tossa on. Oh, wow! Ai niin, kun ne on isoja vielä kai. Niin, ne on isoja vielä. Jos, on siellä yksi pieni. Yksi pienikin. Mut tuota, on niitä nyt ainakin 10 sinne. Oho. Au. Ja typerä velho vielä kaupan päälle. Teleporttaa tänne päässä. Anyway. Ei mennä sinne. Mennä jonnekin muualle kuin sinne. Kuulostaa. Sen on valuttaa noin laavat sinne. Perhänä valuutetaan. Tuota, mitenhän se... Meidän pitäis mennä tuolta sivusta. Ootas. Joo. Valuutetaan tuolta vasemmalta jostain. Sillä tavalla, että ne valuu tästä niinku yläpuolelta sinne. Mä meinasin valuuttaa vaan tästä seinän virta silleen, että ne lorisee sinne. On ite houkuttimena ja tuolta tuo iso allas niin johonkin tähän näin vaan reikäjä. Laita ylempää, ihan ylläältä vaan. Niin mut kato, kun huomaatko, kun tuo pinta on noin ylläällä, niin tota... Niin no se on ihan totta. Mä en saa kovin paljon sinne tipsuus kuin pieni löpsäys. Tulla auttamaan. En ollut tulossa. No okei, okay, voimme noita pokkiin. Laavaa! Ei mitään hätää. Niin sä et tehny sitä, teit sen reijäsi. Mä en tehny sitä reikää siihen. Tota... Jop. Ootahan kuule siinä. Ootahan siinä kuule. Teleportta samaan kohtaan. No. Nouse laava, nouse. Ei riitä. Perkele, päästä sitä lisää sinne. Vasemmalta aloitat, vasemmalta aloita. Jos olisit saanut vaikka kahden blogin eestä sitä helposti. Mutta, no. Joo. Itse asiassa. Ai no joo. No ei se onnistu. Saat kolmen. Ah!
motherfuckers! Burn, motherfuckers! Oh, Onich. Se vähän rauhoitti ympäristöä. Joo. Se rauhoitti aika huomattavasti ympäristöä. Joo. Jätetään sinne yksi pätti. Miten, mihin tää jatkuu? Jatkuuko tää minnekään? Jop. Turvallinen reitti. On tällä jotakin mestaa. Jonkun pitäis katsoa nää seinät vaan. Ah, kobalttia. Tuolla oikealla. Onko se tässä... mitä? Lattiassa esimerkiksi, onko siinä? Mä en näe, kun tänne kattoon tyyli. Niin tossa on kobalttia. Entäs jossakin tässä laavan vieressä mua kiinnostaa? Ei näe mitään. Tuolla oikealla on. Oikealla? Niin, siis siellä luola jatkuu. Aa. Se on kyllä totta. Otatko ne kolpsaltit sieltä? Mä voin ottaa. Hyvin mennään tästä kiveä. Siellä kun naputtaa hiiren nappia tosissaan, niin se kyllä hakkaa paljon nopeammin. Hullua kyytiä pääsee. Ai niin, nuo on isoja, nuo on... Ah, siellä on kobalttia tosiaan tuolla. Lemps. Ah! Iii, adamantitee! Sinne. Wow! Siinä on laava alapuolella. I didn't show that one. Mut tossa on sulle solvattia. Onkohan täällä? Sitä on muuten aika paljon. Eikä oo. Ei kauheesti. Niin, tuolla on adamantti. Mm. On myös rautaa. Perkele. Pitäisköhän blokata tuo isompi luolo tuolta. Wee ja herki. Deke. Hop! Fuck! Well done! On se tehokas kyllä porraamaan, mutta tuota, sinne voi käy ohrasti välillä, kun taputtaa vaan. Mm. Varsinkin jos se erehtyy luulemaan, siinä olisi kiveä, mutta... Tai se, että siinä olisi tuota jotain parempaa kuin tuo adamantiumi, että se kestäisi jopa muutaman lyönnin. Voipi lähteä henki. Joo, tää näyttää taas mallia tuolla. Pitäisköhän tähän väliin rakentaa. Onneksi oli blokkeja tuossa pikavalikossa. Olisi ollut kiertämistä tässä. Onko nää ok? Mä? Mitäs tää? Rapsaa. Ja niin, se on se sinun kepukka, joka rapsaa sen. Onko täällä? Tuolla on jatkuu oikealla kyllä. Mua kiinnostaa nää seinät. Eipä näy. Eipä tästä mennä kyllä läpi. On tosissaan. Aha. Niin, siellä oikealla on jotain luolaa, jos niin. Sillä menee vähän niinku alaspäin. Way ahead of you. Pommeja. Pommiloita. Missäs mun pommit muuten on? Tuossa. Pysykö ne laittaa valikkoon? Siellä on solvattia. Tuolla on visi adamantiumia. Tuo on adamantite, joo.